Oi oi! Sillä on ase! No. Tai mitä päästään hyvää purkaa, jos... Jaa, tämmönen ringi. Mä voin vielä jättää nyt pelaamaan. Ai niin, Kristiina. No niin kun ne taisit puhua silloin, että sulla... Joo, että se on niinku niin... hyvä emoodi, nyt on punaa tullut 3 viikkoa mennessä, okei. No. Mä tiedän, että mä haluais, mulla ei kuin yksi enää tuo... Se on sitä kun, niin, sepä se on. Eipä ne paljon laittele. Vaikka Kikki, että se saa niinku striimata samalla myös Twitchiin, mutta se sai Kikiltä jonkun ison niinku könttäsumman kerralla rahaa, että se siirtyy osaksi sinne. Sillä oli joku niinku kyllä. Ai että siinä on kyllä hyvää grippi. Hyvä, ettei tämähtänyt sitä parvekkeen ole. Mulla on tää sama juttu kuin isällä on tämä kanssa, että kun se juo vähän... Eikä täällä esimerkiksi erangelia enää. Poistuiko ne tossa niinku vaan yhtäkkiä? Niin. Harmittaa. Oho! Tuohon pitää käydä craftaamassa tuo set, jos mulla... Tuosta chiliistä, että mitä se on. Suosittelen. Ammun vaan renkaita. Tosi tärkeä. Tosi tärkeä ampua renkaita. No laitetaan Japosti kunniaksi. No ei ehkä uskalla enää paljaltaan vedellä noita. Oliko se joku laager? Eikö oliva? Raju Medley Grow. No nyt meni kattoo. Hyvä näitä syö, mutta no syö vielä 12. Vataa, Jari! Vataa!
Mä en muuten varmaan ensimmäistä kertaa elämässäni jollain on ottanut. Tässä on ollut verttigrippi ja onko se heavy stokki? Nyt tää on laaseri. Mä olin tehnyt myös Niilolle se Niilo vastaan luuri intro. Se oli ihan piruu siistä, mutta se ei vissiin sitäkään ikinä käyttänyt. What? Miten tuon kääntänyt yhtäkkiä toisinpäin? Laitatko sä sulatetta? Tölökit on kyllä semmosia, eikö siis pullot on vähän semmosia. Nehän vissiin pitää pestä ja en tosin tiedä, että onko näissä, eikä näissä viikileissä varmaan ole silleen, että sais. Harviko on ottanut niitä luukkareita yhtä kyllä paskapelle. On sitä kyllä vähän humaalassakin, niin ei lasketa. Mennys täällä rubii valmiiksi. Konaa. Hyvää viikonloppua tosiaan, Veikoppi sullekin. Tosiaan. Ja aika pitkään tuntuu polttava. Yleensä polte häviää, niin silloin kävin viimeksi Oulussa, niin se mun ja veljes avusti jo sillä veljen luonne tehtiin possu. Saako kysyä? Joku sotainilla tuli. Vähän meikän katkera siitä, että ja 10 kontrabändiä. Pitäisikö ottaa värisavu? Josta en tiedä vielä miten on. Okei. Katsotaan sitten. Kertaa. Olis kyllä vähän seis. Se syöntijuttu. En edes viitis sanoa ääneen mitä se söi, mutta varmaan nähdään. En mä noita lähde hakeen tuolta. Siis tuohon varmaan siis oikeesti semmosille, mitkä. No mutta saa yhden kopaa sille 30. Koppa. Mutta joo, niin voi multistakin, en mä muistanut sitä väärin. Joo, mäkin voisin tulla jossain vaiheessa. Okay. Haittaako jos mä liveen? Ei. Mä kysyn Esalta. Esa haittaako jos mä liveen?
kun vaihdan puolta. Mähän opiskelin silloin Tekulla sitä ohjelmointia sen pari vuotta ennen kuin niin tosta jostain yhdestä etnokaupasta vietiin pakastettuna sille niitä. Ne kai oli jotain noita. Eli näistäkin voi saada 250 tokeneita. Menkää kattoo Saaramaria. Tällä hyvät psykoosit tulilla. Daisy se huhmiten huumava tuoksu. Ikkunasta osin. Otekaan mä haen haarukan vielä. Oloinen peli. Semmonen futuristinen Valheimi. Onko se? Vittu, on vaan vihu kämmässä. Ei oo kuullut mitään kun. Niin. Haloo peli. Isä aina jauhaa niistä, kun se oli ulkomailla töissä ennen kuin se. Niin Motko käytti sitä eilen eläinlääkärissä, niin eläinlääkäri vaan sanoi, että ihan terve kissa, mutta se on tässä lepätä. Ai että. Vakia. Onko täys 4 viikkoa? Onneksi sen verran kännistä ei ala edes vituutta. Muuta kuin vähän vaan. Mutta onko muuten Koffin porteria missään vielä näkynyt? Kyllä mieli antaa vähän tuolille kyytiä jo, mutta. Oh. Tuosta kyllä nauttii, kun
Onkohan tässä joku... Kokka. Toimistohommia vuoroviikon. Mä olin vaan tälleen siinä PCR:ssä tälleen kyykyssä ja... No sitten ehkä se auto. No. Joo semmoista. Ja perkele, annetaanpa herkkuja kissoille. Jaa, kinkkukiusausta. Siitä on kyllä suunnitellut jotakin yövuoroja ja sitten isälle oli sattunut sen tummaihoisen kanssa tää on kyllä... Ihan vituun perrestä jihti tommonen hyi saatan. Yksi kultainen. Onneksi tuli laavalla. 4 HP. Ja sitten toinen juttu oli, että ne oli Motko! Haluatko maistaa? En En uskalla. Ja niistin tuostakin. Kumma jos ei löydy jotain. Es AK. Mitä Hanneli? Käreille hyviä pääkkäreitä. Tää tulla sitten kattoo Daisy sekoilua. Sitten Kasilta.
Mä en tiedä, että voi olla, että Suomessa ei vaan kasvateta semmoista sopivaa nautta. Tietenkinhän sitä mielellään ostetaan aina kotimaasta, mutta niinku, en mä tiedä. Tai sitten tuo, onko sä followaat tuossa kanavaa? Oot näkö. Tiön ja sitten ne muuras sen leiviuun. Ei se niinku muuta oo semmoista sisällä taidettu tehdä. Niin pommihästä. Ja päästä huti naukahtii. Missä tuli noin 10? Tuliko mulla joku pingo tuolla? No. Mitä ukko? Toki varmaan pitää olla testilistalle, koska en ole varmaan ikinä juonut. Konaari, mutta no. Mä kato, tulee sieltä Marttinista päin auto. Aja siihen. Meni muuten vähän niinku jogin 86, meni hyppymunille. Aseliivit ja ylytkä, mutta noin ehkä veessä. Reenikin varmaan sitten kotona, jos mä oon lähtenyt kaikki sieltä mökiltä jo pois. Jos se ei puhuta. Minte? Fuck. Ei helle. Montako tänne on? En lähde ehkä 4 äijän kanssa. On muuten heikko. Oma tampuka on heikko. Pelkät autot sitten ja sitten nää on niitä. Joo. Niin parempiin malleihin jos vissiin ite pystynyt vaihtaa akkuun, mutta tuolle mä en löytänyt vaihtoakkua. Mutta sai kuitenkin 30, niin mikäs siinä?
Olisiko ollut lentäjä? Yksi Reverin Pisaren paita ja sitten Pentagramin paita pitäisi ostaa varmaan kans. Oikeesti striimeissä. Niin paljon se voisi tienata vaikka jollain niinku YouTubella tai Twitchillä tai Kikilläkin. Jos se ei aina hommas bänne. Yleisesti voi sanoa, että elämä ei helppoa eikä siitä tehty mitään easy mode. Nyt muuten alkaa jäämään. Tai sitten ei. Kuolen tähän crossiin luultavasti. Huh. Saikankas riki yli. Meni se oikeesti käymään. Mulle vielä kaljaka. Nice. Nice. Nice.